No niin. Tehdään tämmönen videosarja nyt tämän auton kunnostuksesta. Eli tuli hommattua tämmönen Fiat 127 Stella. Kun Halavalla löysi ja on näin hyvä kuntoinen korilta, että tätä nyt kannattaa jo ruveta laittelemaan. Sain tämän kyllä aivan omasta mielestä kohtuu Halavalla ja tois tarkoitus tämä saattaa tieliikennekäyttöön. Osaako mä puhua? Osaan. No niin. Tässä on nyt jotakin vikoja semmosia, että on 16 vuotta nyt seisonut. Eli tää kanisterin kautta käy, mutta niin tää ei saa bensaa tankista. Eli se on niin ensimmäinen homma, että saatetaan tämä käyntikuntoon. Ei auta kun käydä bensalinjat läpi ja bensatankki ja tämmöiset. Mutta niin, minäpä kuvailen, kun yritän ropeltaa tätä ja niin seurakkaa täällä kanavalla ja jakaakaa ja tilatkaa ja tykätkää ja niin edespäin. Niin, semmonen vika tässä Fiatissa nyt, että ei ime bensaa tankista ja kanisterista kyllä käy tuolta ja nyt on ruvennut selvittää, niin tässä on niinkö imuputki tankille. Paineilmalla koitin tästä, ei mitään tapahtunut, ihan tukossa. Linjat menee täältä. No. Sisäkautta tuolta lattialta tankille. Te käytiin tuolta pohjasta, auton pohjasta ne irrallaan ja niin, se on ihan tankista tukossa tuo. Mä oon nyt irrottanut tankiin. Ja tankki on tässä. Oo haprakka. Mutta niin joo. Imuputki on tästä. Toi oikeanpuoleinen niin tukossa. Tässä putsailu ja rasvailu ja koitan niin irrottaa tuon laipa ja katsotaan mitä tuo pilli on. Mitä tuo pilli on syö. Sen jälkeen tätä fosforihappua ja putsaan tuon tankin sillä ja uudet letkut ja kasaahan ja kokeilla. No niin, se olisi irti ja on ruosteessa. Ei ihmekään, jos on tukossa eikä bensa kulje. Tankki on kanssa semmosessa mäskissä ja mähämässä, että Kahtokaapa nyt tätä. Oota. Otapa tällä meisselillä. Tuon verran menee meisseli tuonne putkeen. Täytyypä ruveta hoonailemaan tätä ja putsailemaan. Nyt on tankki fosforihappua täynnä. No ei nyt täynnä, litra siellä sitä on. Sitten höppänä tässä ruutasin vielä alustamassakin tähän päälle, että niin, nyt kun se syöpyykin niin se metalli tästä läpi ja jouttais tinaushommiin, niin mulla on tämmönen massa tässä haitalla, mutta niin tulipahan tehty. Siellä se on nyt vaikuttanut jo monta tuntia, mä oon aina välillä käännellyt tätä ja tukkinut nuo reijät ja tämähän mä sain aika hyvin puhtaaksi ja aivan mekaanisesti tämä käytiin irti ja putsaili. Mutta nyt sekin on saanut vähän sitä happokylpyä tuolla, niin jospa tämä tästä vielä huuhtelu illan päälle, että niin saadaan hyvää tästä. Se on semmonen fosforihappo, mä nyt muista sitä nimiä, mutta niin se syö ruosteen pois ja sitten tekee semmoisen suojaavan kalavoon siihen metalliin ympärille. Että pitäisi tulla hyvä. Ei ollut nyt mitään betonimyllyä, mihin tää olisi köyttänyt kiinni ja pannut pikkumuttereita täyteen ja oikein kunnolla putsannut, mutta kyllä mä luulen, että tää tällä nyt on ihan hyvä. Niin siinä olisi nyt uudet letkut nyt
vaihettuna. Tätä ihmettelin, että mä irrotin tämän tankin. Tää oli 13 milli mutterilla. Että miten tämä on voinut pysyä paikallaan, tää tankki. Siis nää on saman kokoisia kuin nämä reiät täällä. Yhtään rikkaa mä en huomannut ottaneeni pois siitä. Ja kyllä mä nyt sinne laitan rikat väliin. Siinä sitä on, se on pikkusen inhottavan tahkia vieläkin tuo massa tuossa tänne. Vähän tympiä kyllä käsitellä. Ei malttas. Tässä paikalle. Ja sitten toinen juttu, niin näyttää, että joku ukkonen sieltä on tulossa. Ja sitten tämä muu auto on täällä niin tässä oven eessä, että niin vähäkään vaakaa sattaa, niin kyllä on märkää. Voi voi. Olisi pitänyt tajuta laittaa vähän syvemmälle tonne halliin tuo auto. No niin. Tää on varmasti helpompaa laittaa tää paikalleen mitä irrottaa. Luis. Tehän tuonne mahtuu. Ihminen. Eikö sitä on notkia koko seeli saakeli? No, ne on siinä. Tämä... Se helvetti tuo johon saa oikein. Olihan mulla tuo pölökky täällä tunkii alla ja mitä mulla oli tässä? Voi parrahana. Tässä olisi samalla lailla tämän nyt. Otetaanpa. On pari vaikea paikkaa. Tuo justiin tuo puohotin letku. Mikä tuo on? Se voi olla vittumainen ja sitten nuo vähän kaikki. Vähän kaikki saa. Otetaan tänne alle ennäs. Ei saatana, tästä ei tulla yhtään mitään tästä hommasta. Ei tää olekaan painava. Nyt nuo letkut kiinni. Näkää tuolta toiselta tuolle vähän tällaista johtua. Koittaa työntää ne bensalettuksen tän runkopalakin läpi. En tiedä, ei tuu onnistunut. Tämä ei ollutkaan mikään helppo homma. Se saisi olla kyllä kaksi ihmistä. Älskäänistä. Joo, ei saatana täältä. Miten täältä saapuu? Ei nyt lipsaha kovin pahasti, että... Eihän tätä täältä saa näin. Perkele. Joo, kyllä tässä kaveri saisi olla, että... Pitelis tota tankkia, että täältä saisi sillä välin nämä kaikki paikalle. Tuo on nyt tämä mun pölökky liikaa tässä, mutta lähteeköhän mun... Lähteekö täältä nämä johot? Ei se ylety nyt tuo johto oikein, mutta laitetaanpa nämä bensaletkut nyt tässä vaiheessa. Tämä on nyt liikä tuo muu putki.
Mikä on? Se tulee sieltä. Toinen pitäisi saada vierestä. Ja se onneksi nyt ylimääräistä tätä tässä katkaistua näitä. Otapa ne, tai tässä niinkö tosi. Ei tuon vähän puolta, ei tiedä yhtään missä se on se reikä. No, jos lisäkin tuossa ois. Ei helvetti. Jättäkö näkis kahdelta puolta yhtä aikaa. Ai. Tää mänkiä se. Mistähän tuo käsi? Käsi tuolla nyt mahtuisi. Hiuksetkin on tuossa massassa. Tuolla se reikä. Jollakin. Eikö se mene sitten? No joo, en tiedä mä missä se on. Noin, läpä leppu. Leppu on. Oho, eikä. No menikö siellä poikki tuokin? No menipä tietenkin. Työkalu kiukaas. Kaikki kiukaas. No nyt jäi hanskakin tuonne pihimään. Kattokaa sääsä. Minähän sais. Se olisi siinä. Sitten täyttöputki. Kyllähän se onnistuu. Eikä ainakaan hele. Tää tullut tuota hommattua nyt sitten uutta tuota lemmaria täyttöputkelle. Mä vähän fairia tässä. Jos se yhtään ottaa, niin siellä se sitten kuplii tankissa. Mutta mä muutakaan nyt keksin, niin pikkusen liukastetta tuolla. Sitten kuplia tulee pakoputkesta varmaan. Oi että ja no reijäkin tässä kaikki sitten saa ohilleen kaikki. Sähän nyt ei oo sen näköinen. Täyttöputki paikalla. Ei nyt se vänkää tuo saatana. Tämä. Vittu. Hän tää liiku nyt enää mihinkään. Mä panen tuo huohotin putken paikalle. Portele. Tää koittais sinnekin laittaa tätä fairia. Jos se liukustaa, se on tosi tiukka tuo läpivientä tuolle. Jos sais huilaamaan tämän letkun täällä, niin taas paljon helpompaa. On tosi tiukka tuo. Jos tätä ei laita paikalleen, niin kyllä haisee autossa bensa. Mua nyt vähän ahistaa taas nuo bensallet, kun ne ei oo ihan tuolla. Oi voi, ei saata kyllä käydä vähän kiskasenta kahta bensaletkua pitemmälle tuolla. Kyllä tässä saattaa juuri. Joo, auton musti olisi kyllä kova sana. Parin päivän kuumekin oli tuossa. Vielä meinaa räkää lentää ja yskittää. Kiepuska. Ja mistä se tuli yhtäkkiä? Kauhiaan kuumeen pukkas. 39 niin melkein lämpöä. Nyt pari päivää kesti. Justiin sen verran, kun olisi ollut Oulussa makkaraa syömiä SM-kilpailu, että piti sinne olisi pitänyt lähteä silikastikkeita myymään ja kannustaa siellä kavereita, vaan ei. Oli pakko jää kotiin.
tässä on nyt vänkää kyllä niin monesta paikasta letkut ja kaikki vasta. Ei mitään järkeä. Perkele. Ei tää oo. Oho! Mitä nyt tapahtuu? Joo. Kyllä tää tänne muuten menee. Sais vaan nyt tämän letku. Miten se saa? Niin perkele. Tääkö on tiukka? On tiukka, saatana. Perkele. Tässä on laittaa näitä voimasanoja tästä. Nyt ois aika... Hei! Nyt! Nyt se vähän meni jo. Aivan niin kuin se olisi vähän mennyt. Se on ihan siinä huulilla. Oi voi. Ainakin nämä mun kötöstykset täällä on ees heti. Kötöstykset leivät. Rikko ja mutteri. Tuohon pannaan loput. Tämä niitä löyhää. Tänne se on sama mitä laskee käsistä, niin mentuu. Oi. Voi perse. Olisiko muuten ottaa hanskat? Tuo koko hiivatikötöstys on niin ees, että... Voi että täällä on hyvä olla. On hyvä olla. Ihmisen. Oli vaikea paikka nyt tuo sai. Ei, jostakin se taas vänkää vastaan joku. Mikähän siellä vänkää? Oi perkele. Eihän nämä mene. Ei saatana. Mitä mun päässäkin on? Jotakin paskaa. No tuohon menee. Tämä ei. Menihän se. Kasais vaan jotenkin tonne. Pysy siinä, älä tipu päähän nyt. Älä tipu päähän. Noniin! Justiin kielsi. Mitenhän helvettiin mä tuonne pääsen? Tämä on kädet. Mistä? Joo, tämä voi varmasti tehdä helpomminkin. Tää on nyt niinkö vaikeamman kautta. Älkää ottako tästä mallia. Tää voi ottaa mallia. Täällä tehdään helpompiakin tapoja on olemassa. Voi, kun ois lemmarit ja kaikki työkalut, niin mä liittäisin nämä putkat täällä, mutta arvokkaapa vaan, että onko mulla mitään mukana täällä. Joo, nuot seuraavaksi ja sitten vaan bensaa tankki. Oi hittako pääsis täältä pois. No Fiatista tankki käytetty irti ja pesty. Putket taukastu. Siellä on 15 litraa nyt. Uutta 98 ja nyt kokeillaan. Lähteekö käyntiin? Tätä varmaan joku aikaa saa nyt veivata ennen kuin se immee tankista asti, mutta nyt kokeillaan.
Loppuuko akku ensin? Voi. Jättätte bensamittariin. Oi perkele. Hajotin tämän tiivisteen. Siinä se nyt on paskana. Suojattimeen asti bensaa, mutta mitä ihme siinä on, kun se ei lähde vettää nyt tuosta